Tässä tulee vähän neuvomis, jos haluaa opettaa paremmin crawl. Ja silloin voi ajatella tätä kyynäpäät, että on tärkeää, että on kyynäpäät korkeat vedessä, niin että tästä saa kaikki voimaa. Tästä näin. Veden alla kyynäpäät korkeat. Se sui näin. Ja ottaa pitkät kädet. Ne tulee voimakkaasti eteenpäin. Ja sitten jos haluaa rintaointi parantaa, niin monet, jotka vain ui silloin tällöin, ottaa liian isot kädet. Niin jos vähän vois niin lyhentää tänne asti vain, että ei olkapäät ole koskaan kroppan takana. Siis että ei ui tällä tavalla, että vain pienet. Ja sitten jos haluaa vähän parantaa selkäointia, niin voi ajatella, että kroppa niin kun tulee mukaan tähän leikkeen, että nostaa kädet tällä tavalla. Ja että kroppa leikkuu sivusta sivuun, että ei ole ihan suorana näin, kun silloin ei saa paljon voimaa. Niin että helposti vain ympäri näin. Ja jalat kanssa koko kroppaan mukaan tällä tavalla.